Tervetuloa unboxing-videon pariin. Mä ajattelin, että tällaisen voisi jälleen kerran pyöräyttää, kun te niin kovasti tykkäätte katsella, kun mä availen mitä ihmeellisempiä paketteja. Ja tänään on saapunut paketti Teboililta. Ja seuraavaksi täytyy tutustua, että mitä se sieltä löytyy, mutta no, kaikki voi vähän arvata, että mitä siellä todennäköisesti on. Ja tähän kohtaan täytyy mainita se, että Teboili on itse asiassa mun ensimmäisiä yhteistyökumppaneita monen vuoden takaa. Eli isot kiitokset ja terveiset sinne Paulille. Ja ei siinä varmaan muuta, niin aletaan avaamaan pakettia. Nyt hyökätään paketin kimppuun. Tää saapui mulle matkahuollon kautta. Katsotaan, saanko mä tällä pienellä rapuveitsellä tämän avattua. Katsotaan, mitä sisältä löytyy. Teboili on toimittanut mulle siis useamman vuoden erilaisia öljyjä testiin. Ja ikinä en ole mitään valitettavaa niistä keksinyt, että hintalaatusuhde näillä tuotteilla tuntuisi olevan ihan kunnossa. Ja Teboili on tosiaan pitkäaikaisen yhteistyökumppani, mikä mulla käytännössä on ollut. Eli hieno juttu, että he lähtivät silloin ihan alusta asti tukemaan, kun oli vielä semmonen ihan puhdas mopojonne. Mutta nyt alkaa olla jo vähän isommat ajopelit alla. Mutta öljyä tarvitsee edelleenkin ihan yhtä lailla. Täältä se jostain aukeaa. Tää onkin vähän jännän mallinen paketti. Katsotaan, onko mulla ajokorttia tän avaamiseen. No niin, lähtisikö se sieltä? Se taitaa, kuulkaas, nyt lähtee auki. Katsotaan, mitä sisältä löytyy. Ja nyt aletaankin tutustua, että mitä täältä löytyy. Ensimmäisenä on tällainen viesti. Moi Juhis, tässä öljyä ja muutama retrohenkinen asentajan lippis. Terveisin Pauli. Kiitos, kiitos. Ja ensimmäisenä totta kai täältä löytyy tämmönen esittelylehtinen. Täältä löytyy aika kattavasti perustietoa jokaisesta öljystä, mitä Teboililta löytyy. Tää täytyy lukasta läpitte. Ja ensimmäinen virallinen tuote, mikä pamahtaa esiin, on tää legendaarinen Teboilin 2T-Pike 2-tahtiöljy. Tää on varmaan eniten mun käyttämä öljy 2-tahtipyörissä, eli on tullut käytetty tätä ihan mopoissa, crossipyörissä, ei ikinä mitään ongelmaa. Tää on täyssynteettistä ja vähän savuttavaa, ainakin näin tässä sanotaan. Ja hyvin on toiminut, ei mitään ongelmaa. Mä oon varmaan nyt viimeiset 4-5 vuotta käyttänyt tätä samaa ainetta ja on ollut tyytyväinen. Ja seuraavaksi täältä kuulkaas löytyy tällainen tuote, mitä en ole vielä kokeillutkaan, eli 2-tahti Snow-öljyä. Eli tääkin on täyssynteettistä 2-tahtiöljyä, mutta moottorikelkka on tällä kerralla. Ja kelkka tuli ostettua tuossa pari viikkoa takaperin, vai onko sitä jo kuukausi peräti. Mutta tätä mä haluan innolla lähteä testailemaan, että miten toimii tämmönen kelkan 2-tahtiöljyä. Vois tätä ehkä joskus mopoonkin kokeilla, että mitä käy, että todennäköisesti toimisi, mutta siis kelkkaan tää on pääsääntöisesti tarkoitettu. Toinen purkki samaa tavaraa, se on hienoa. Oho, kolmas purkki. Ja sitten löytyy vielä nämä neljäs purkki samaa tavaraa, eli kyllä pitäisi ainakin tätä öljyä olla tarpeeksi. Eli se oli toive, mitä mä toivoin, että sille olisi tarvetta. Sen lisäksi löytyy sitten täyssynteettistä moottoriöljyä Cold S 5V40. Pemariin, Porscheen, Mersuun, vähän kaikenlaiseen. Ja ilmeisesti tätä pystyy käyttämään moottorikelkoissakin, jos on nelitahtikelkka kyseessä. Näin mä oon käsittänyt. Sen jälkeen yksi tuote, mihin on tosi tyytyväinen, nelitahtinen Superbike Oil 15V50. Tätä on tullut käytettyä niin nelitahtikoneissa kuin 2-tahtikoneiden vaihteistossa. Hyvää tavaraa, 4 litraa, riittää pitkälle. On ollut tosi tyytyväinen tähän ja tääkin on totta kai täyssynteettistä. Ja vaikka tässä lukee, että 4-stroke eli nelitahti, niin ihan yhtä hyvin tätä voi 2-tahtivaihteistoonkin laittaa, ainakin mun kokemusten perusteella. Ja sitten täältä kuulkaas löytyy jättipaketti 4 litraa tätä 2-tahtikelkkaöljyä. Kyllä mä luulen, että näillä öljyillä nyt varmasti yhden talven pärjää, että onko tätä nyt sitten yhteensä 7 vai 8 litraa, että ei pääse ainakaan loppumaan kesken. Ja nyt voidaankin hyökätä sitten loppujen kimppuille ja katsotaan, mitä täältä vielä löytyy. Näitä on tullut siis käytettyä tuo omalla pajalla ja siellä on vielä parin vuoden takaakin muutama ehjää, että pari on aika pahasti likaisia, mutta no, onko näitä nyt tässä yhteensä 5 kappaletta, että kyllä näin nyt seuraavat pari vuotta varmaan ainakin pärjää, niin ei ole koko ajan pää ihan rasvassa, että retrohenkisiä totta kai, niin on näitä niinku hienoa merchiä. Ja katsotaan sitten, täällä on vielä jotain totta kai täytyy olla avoimen perä taskulamppua vähän, mikä tää on? Pari tämmöstä mini parkkikiekkoa, no voi laittaa jokaiseen autoon useamman kappaleen, niin ei ainakaan sitten tuu sakkoja. Ja sit totta kai, onko täällä viimeisimpänä? Jes, täällä on nämä parhaat. Kuka muistaa 4-5 vuoden takaa? Silloin nämä oli tosi kova juttu, nämä Teboilin tarrat. Muistatteko, kun näitä käytiin aina Teboililta hakemassa tai laitettiin sähköpostia tai jotain, niin Teboilin tarroja. Siis nämä on ollut aikanaan hieno juttu ja onhan tämä nyt jo vähän semmonen niinku klassikko asia. I love Teboil tarrat, että täytyy näitä taas pistää johonkin mopojen tankkeihin, että kyllä näissä on sitä fiilistä ainakin. Tässä on kokonaisuus, mitä tuolta paketista paljastuu, eli se täytyy kyllä todeta, että se oli paljon enemmän tavaraa, mitä mä ajattelin, että siellä oli. Eli mä pyysin noita 2-tahti moottorikelkkaöljyä, koska niille on oikea tarve, mutta sen lisäksi sieltä tuli ihan moottoriöljyä ja sitten myös 4-tahtiöljyä motskareihin, että sillä on oikeasti aina käyttö, että tuo 4 litraa, niin no riittää ihan hyvin, mutta voin sanoa, että aika nopeasti se loppujen lopuksi menee. Ja totta kai legendaarista 2T-paikkia tarvii aina, sitä voi käyttää moottorin kasauksessa tai sitten ihan tuorevoitelussa tai kaataa vaikka crossipyörän tankkeen.
tankkiin, että se toimii aika monessa eri ympäristössä. Ja totta kai paketin kruunaa noi legendaariset Teboilin asennuslippikset sekä nämä tarrat, eli kyllä näistä, näistä tulee oikeasti hyviä muistoja 3, 4, 5 vuoden takaa silloin, kun oli se mopojonneus parhaimmillaan, eli silloin nämä oli kova sana ja on ne ehkä ilmeisesti vieläkin. Kertokaa kommenteissa, mitä olette mieltä. Mut joo, tämä unboxing-video oli tässä, eli isot kiitokset Teboilille ja erityisesti Paulille. Terveisiä vaan sinne ja palataan sitten jokin päivä uuden videon merkissä asiaan. Täytyy lähteä kelkan tuorevoitelutankkia täyttämään noilla öljyillä ja katsotaan mitä muille öljyille keksitään. Ja rasvalippiksi lähtee ainakin käyttöön heti asennushommiin. Palataan asiaan.